Oikeastaan nyt ihan ensimmäisenä kertokaa, kuka olet ja mitä sinä teet seurakunnassa? Se ei ole siinä kysymyslapussa, mutta ehkä se onnistuu. Me ei osata vastata, kun etukäteen mietitty. Minä ainakin olen ollut vuodesta 86 Arja Päivärinta. Ja pappina. Vuodesta 97. Sulla on ollut aina seurakuntapastorin virka tai työ, eikö ookin, Arja? Aluksi olit osa-aikaisena. Ja... Niin, 5 vuotta olin osa-aikaisena. Tosin minä tulin silloin 86 tämmöinen kesätöihin. Joo. Ja ollut lähetys- ja pyhäkoulusihteerinä. Joo. Palkkiotoiminen. Sulla on ollut aika selkeä, mutta Merjalla onkin ollut vähän erilainen. Niin. Milloin sinä olet tullut seurakunta? Minä olen tullut vuonna 1998. Mitä kaikkea sinä olet tehnyt? Minä tulin silloin nuorisotoimen sihteeriksi. Joo. Eli Minna jäi äitiyslomalle siihen sijaiseksi. Siinä olin vuoden. Tai mitä se minä oli äitiyslomalla. Sitten minut houkuteltiin hautatoimeen sihteeriksi. Aluksi ensin projektit tai semmoiseen, ettei ollut vakituinen paikka. Ja sitten minut vakinaistettiin jossakin vaiheessa, en muista. No sittenhän mä oon ollut siinä hautatoimen sihteerin virkahan se oli. Etkö se ollut aika pitkään? Joo, olin 23 vuotta. 22 vuotta. Muistatko montako seurakuntapuutarhuria olet nähnyt? Aika monta. Meille 3. 3 kerkesi olla. Niin. No miten te kuvailisitte niitä teidän työvuosia seurakunnassa? Onko niissä ollut jotain? Miten ne on sujunut? No työvuodet on elämän parasta aikaa. Joo. Ihmisen parasta aikaa. No mites Merja? No, minä olen taas kamppaillut sen kanssa, onko ne parasta aikaa, koska minä olen viihdyn kotonakin hirveän hyvin ja omien askareiden harrastusten parissa, että on, mutta olen minä tykännyt työstä, pitää sanoa, että olen tykännyt. Että on ollut välillä tosi rankkoja aikoja, mutta on ollut tosi mukava. Olen tykännyt työstä. Onko teidän niin kuin työaikana täällä Varkauden seurakunnassa ollut jotain semmoista erityisen mieleenpainuvaa hetkeä, tapausta tai tilannetta, jotain, mikä olisi jäänyt? Mieleen. No se. Se on kutsuttiin. Minne? Kanadaan. Niin! No, mikä? Minulla on ollut tosiaankin semmoisia ihania asiakkaita. Joo. Niin esimerkiksi minä olen saanut vieraskutsun Kanadaan. Oikeesti? Kyllä! Että olet tervetullut Kanadaan kylään milloin vaan. Aika hauska. Yksi hautatoimen asiakas. Se oli aika ihana. Joo, muistatko milloin se oli? En muista. Siitä on aikaa niin. Kuitenkin. Ja samalla toinen vierailukutsu oli sitten vähän myöhemmin. Tämä oli eka tämä Kanadaan kutsu, mutta Italiaan. Niin justiin, että pääsit niin. Vaikka minne. Italiassa oli ihana kanssa asiakas, joka aina kesäisin kävi täällä, niin se, että milloin vaan tuut Italiaan, niin tulee heidän luokse kylään. Joo. Aika hienoa. Niin, tämä ei ollut etäpalvelu, tämä oli ihan lähipalvelu. Ihan lähi. Niin. Tämä kanadalainen on myös kävi. Niin täällä sitten. Kyllä kävi ja sillä eka reissulla hän kun kävi heti ja esitti mulle kutsun kylään. Aika hienoa. Niin. Lähes Ari, onko joku erityinen, mikä on jäänyt mieleen? No on, se on aika lähellä vielä. 6-vuotias, joka tuli kirkkoon ja hän kertoi tietävänsä paljon Jeesuksesta. Jeesus pantiin ruuveilla ristille. Jeesus on hyvä, hän sanoi. Yhdessä siinä ihmeteltiin siinä saarnatulin lähellä. Hän katseli, että minä tiedän paljon Jeesuksesta. No, aika ihana. No, on aika kiva. Aika paljon. Kyllä ihan. No entäs sitten teidän oma rooli seurakunnassa ja tässä työyhteisössä oikeastaan? No, miten te olette nähneet sen? Onko, tai voi vaikka, että molempia tavallaan tuon työn merkitystä, että onko uskonto tai hengellisyys jotenkin vaikuttanut tähän työn tekemiseen? Minä olen ainakin kokenut, että olen niin kuin hyvin niin mitenkä mä sanoisin, muotoilisit sen, mutta semmoisessa tärkeässä roolissa kuitenkin, jos ajatellaan, että mitenkä minä tulin tähän työhön tai tähän seurakuntaan, niin miten hoksattiin, että ai mä osaan myös ATK:ta, kun mä olen tehnyt niin kauhean laajasti ja Olli bongas minut, että ahaa, tuosta tehdään ATK-tukihenkilö. Niinhän sä oot ollut. Niin. Ja jos ajatellaan, että miten aluksi niin tehtiin kaikki kuule
koneasennukset, palvelinten ylläpito, armistukset, kaikki nuo päivitykset, ohjelmat, saatettiin kontseleina kanssa, tultiin aamuyöstä tekemään aina päivityksiä tuonne pappilan kellariin aikaisin aamusta. Että, ja kaikki koneasennukset, virustorjunnan ohjelmat. Se on muuttunut ihan hirveän. Tehtiin talossa. Niin tehtiin täällä, itse tehtiin kaikki. Kyllä. Niin, mitä mun kaiken kerinnyt oikein tehdä? Silloin kun mä olin minä roolissa en vielä tehnyt, mutta sitten kun tulin Seijan sihteeriksi. Niin sitten? Ne sitten jossakin vaiheessa Olli Bongasta, hei Merja on saanut Merjasta tehdä. Ja sitten jossakin vaiheessa talo rupesi myös kouluttamaan, että Minnasta tuli mun kaveriksi siihen. Minna tuli kaveriksi ATK-hommiin. Että näin se meni silloin. Niin. Mutta ajattelee. Jälkikäteen ihmettelee. Niin ihmettelee, että miten mä oon kerinnyt ja jaksanut, mutta nuoria mä olinkin ja silloin jaksaa. Kyllä. Entäs Arja, mitä sä sanoisit? No kaikkea, mitä vähänkään osannut, on kyllä saanut tehdä, paitsi kuvittajana ne oli ja siinä mä olisin hyvä. Joo, kaikkea muuta. Joo. No. Mutta... Ja miten uskontoja tykkään tietenkin seurakunnassa, koska on aina ollut mukana seurakunnan elämässä. Kyllä. Myös lapsena, että on niin kuin siksi mä oon niin kuin ollut tässä kotona, kun mä oon jo ollut lapsena niin paljon mukana seurakunnan toiminnassa. Varmaan hautatoimen sihteerinäkin on tavallaan kuitenkin tosi paljon semmoisten uskonnollisten asioiden äärellä, kun ihmiset on niin herkillä siinä hetkessä. Kyllä. Joo, monta kertaa on kyllä ollut hyvät keskustelut hautausasiakkaiden kanssa. Melkein niin kuin, että pappina on saanut. Kyllä, kyllä. Niin. Ei sitä kato. Niin. Ja kyllähän meidän seurakunnassa tämmöinen on, että kaikki tekee hengellistä työtä. Niin. Vaikka on tukitoimia ja sitten on toisenlaisia porukoita, niin kaikki me teemme kuitenkin, niin kuin jossakin tarinassa sanottiin, että kun kiviä lohkotaan, niin joku sanoo vaan, että hän hakkaa näitä kiviä. Joku toinen hakkaa ja sanoo, että minä teen tässä katedraalia. Niin. Haluatko Ari sanoa siihen vielä jotain? No mulla on tämmöinen ajatus, että kun sanotaan, että työ ilman rukousta on virkavirhe, kuka sen sanoo? Mä mietin, että tätä kirkon työtä, että onko mä ollut tätä estämässä vai edistämässä, kun valitettavasti minun työvuosinani kirkon roolihan on muuttunut aika paljon. Monet haluavat jättää tämän kirkon. Tämä on ollut myös äärettömän surullista. Onko minä ollut edistämässä vai estämässä, kun monet eivät halua kuulua tähän kirkkoon ja se surettaa minua ihan satasella. Tuo liittyykin tuohon itse asiassa tuohon eläkkeelijäämistä voi puhua kohta, mutta tuohon, että kuitenkin ollut aika tosi kauan aikaa seurakunnassa töissä, niin olette varmaan nähneet niin kuin seurakunnassa muutosta. Niin miten te minkälaisia muutoksia tai minkälaisia haasteita tai mahdollisuuksia tässä on teidän mielestä tapahtunut teidän työuran aikana? Ainakin työmääräni on kyllä lisääntynyt vaan minun mielestä ainakin tuossa toimesta, jos ajatellaan. Ja sitten tietenkin niin kaikki uudistuu, niin koko ajan pitää niin kuin... Oliko silloin, kun aloitettiin, niin se iso musta kirja, mistä varattiin ihmisiä töihin. Oli, Loikkasen Merjällä oli. Se on iso muutos. Manuaali. Oliko hautatoimella kanssa niin ihan paperinen? Oli. Joo. Niin. Kunnes sitten sinä vuonna, kun me tultiin, niin Seija, kun tuli samana vuonna kuin minä, niin silloinhan otettiin statuskäyttöön. Eli sä tulit just siihen muutokseen. Niin, mä tulin just siihen. Sitä ennen oli hautauskortit. Kyllä, mutta korttejahan toki on käytetty, tarvittu sen jälkeen, vaikka muutettiin, totta kai niistä tarkasteltiin, mutta siihen miten, mä tulin. Miten tässä näin kävi, että vaikka tämä tavallaan teknisty tai niin työmäärä lisää? Niin. Ja sen näin pitänyt käydä? Ei. Miksi? Mutta näin se vaan kävi. Oletko miettinyt sitä? En ole, mä joskus miettinyt, mutta että mikä se syy on sitten. Että, koska sama... Tämä Kipaa-hanke. Joo. Niin. Ei se helpottanut meitä. Se on niin kuin melkein kaikki tuommoiset tekniset jutut on tullut. Niin, on tullut. Mutta onhan ne opeteltava, mutta että pitkässäkään juoksussa. Milloin me näemme, että ne tosissaan ottavat meitä pois työtehtäviä? Onko se jotain haasteita tai mahdollisuuksia, mitä te näette nyt tulevaisuudessa? Mikä jäisi meille tänne jälkeen jääville?
minkä minä olen nyt jo huomannut, on haaste saada työntekijöitä. Tietenkin mä ajattelen hautatoimeen, kun mä oon siinä niin paljon ollut, että kun näyttää, että sinne on jo opiskelijat varsinkin on. Niin vaikea. Niin, vaikea enää saada. Ne menee muualle töihin. Eikö tuu harjoittelijoillekaan? Ei. Tähän haluaa nyt. Yksi halus. Kun taas Mikkelissä, kuulittako tässä juttu, kun se yksi puutarha sanoo, että Mikkelissä, että seurakunta vie työntekijät. Yksi iso puutarha Mikkelissä, joka on. Sanoo, että hei, saa, kun seurakunta vie. Seurakunta ja kaupunki. Niin. Niin meillä näyttää taas olevan niin päin, että joku muu vie. Mutta on, se saattaa olla minusta tulevaisuudessa haaste. Että, tai sitten se saattaa kääntyä toisinpäin. Ei voi tietää. Saattaa se mennä toisinkin päin, että hetkinen. Kun joskushan oli ihan hirveästi anomuksia seurakunnan hautausmaalle esimerkiksi töihin. Niin kyllä. Niin oli. 200 opiskelijaa yli, niin luepa ne kaikki kuule. Nyt meillä työntekijämääräkin hieman vähentynyt. Niin on se varmaan, kun se 70 varmaan on ollut silloin aikoinaan. Niin, toki seurakuntakin pienentynyt toki. Mutta silloin kun minä tulin, oli 7 papin virka ja Kangaslammilla oli oma kirkkonsa. Mutta nyt koko tämä aja-alue, niin kuudella mennään. Mitenkäs, onko se jotain semmoisia toiveita tai odotuksia teidän tuleville seuraajille? Tai onko jotain, minkälaista niin kuin, tavallaan perintöä haluaisitte jättää? Minusta seurakunta on hyvä työnantaja. Joo. Niin. Että kun ihmiset tai siis niin kuin oivaltaa sen, että se on... Ja niin kuin, no, tulevasti tietysti, mutta tähän mennessä ainakin voin kuvitella, että se on vakaa. Työntekijä, ainakin tämä Varkauden seurakunta, mitä on, täällä on viety työntekijöistä kynsihampaa aina kiinni, että ei niin kuin irtisanota, että vaan sitten eläköitymisen. Sehän on ollut tämän talon aina se ajatus, niin minusta me olemme olleet tyytyväisiä työntekijöitä. Niin. Paljon mainetta on parempi. Mä ihmettelen, mistä tämä negatiivisuus kirkkoa kohtaan ja seurakunta. Niin. Minä ihmettelen. No. Mutta yksi syy on varmaan niin kuin tukitoimintojen puolella palkkaus. Etkä kirkossa on niin huonot palkat. Et se vaikuttaa. Monet katsoo sitä heti. Mutta niin kuin työpaikkana ja tämmöisenä porukkana, niin minusta ei voi parempaa olla. Niin. Ei voi. Niin. Minä olen muuallakin töissä kuin kirkossa, tosin vähemmän kuin kirkossa, mutta tämä ei mitenkään jää huonommaksi niitä naisvaltaisia työaloja. Ei todellakaan. No. Sitten tavallaan kaksi teemaa, mistä vielä puhutaan, niin mitä neuvoja te antaisitte niille, jotka ajattelisivat harkitsevansa uraa seurakunnassa ja mikä on ollut ehkä se avain tähän teidän pitkään menestyksekkääseen työuraan täällä? Ainakin mulla, että minä olen tykännyt niin älyttömästi tästä työstä. Sekä hautatoimesta että myös tästä olen kiitollinen, että minä sain tehdä vielä tämä kirjanpitoa nämä pari vuotta, että vähän uutta. Että minusta oli ihana, että seurakunta antaa aina, tai tässä talossa on annettu mahdollisuus meidän tukitoimen puolella, niin vaihtaa tehtävä, jos on halunnut. No se tietysti tuli tuo paikka auki, että minä saan sen siltä tiimolta, mutta mitä sinä kysytkään oikein? No, että mitä neuvoja anta sitten niille, jotka ehkä miettii, että voisiko seurakuntaan tullut töihin? Olisiko jotain vinkkejä? Niin, että rohkeasti vaan hakemaan tai tulemaan seurakuntaa, koska tämä on oikeasti hyvä työpaikka. Ja tietenkin, että ei se aina se rahakaan ratkaise sitä. Ja meillä on hyvät edut seurakunnassa. Meillä on hirmu hyvät edut ja sitten, sitten pitää myös itse pitää kyllä huoli siitä, että koska tämä nykypäivän työ on ihan mielettömän kovaa tai sitä on paljon, niin sitä, että ihminen itse oivaltaa sen, että se ei osaa sanoa ei, ettei se ota koko talon tehtäviä. Että minäkin ollut välillä tosi uupunut. Että mä oon ollut hirveän uupunut välillä, kun on ollut niin ryysistöissä. Mutta että itse pitää myös pitää huoli omasta jaksamisesta. Joo. Sisältö ratkaisee työssä. Se, mikä se työn loistava sisältö on, niin se kyllä pitää päätä pinnalla. Ei se palkkaustaso.
jos katsoo meidän kulkuneuvoja, niin me ei ole kukaan ehkä satsattu niin kaikkein kalleimpia ajoneuvoja. En ainakaan minä. Enempi on säällittävä kuin kadettava tuo ajoneuvo. Mutta mitä tavoittelee elämässä? Minusta niin. Sisäät on ratkaisee tässä. Kyllä, mä oon hyvin samaa. Niin on. Lisäksi meillä on aika hyvät kehyksetkin, ihan suhtkot asialliset. Kyllä. Me ei ole hirveästi kyllä tuunailtu tätä työpaikkaa me sillä lailla, paitsi ehkä viherkasvia vähän tuntuu. Niin. Tämä kertoo ehkä semmoisesta, että me ollaan koettu tämä mielekkääksi. Ja minusta se, että työssä on mieltä ja elämässä ylipäätään, se on paljon. Kyllä. Sitä ihminen kaipaa. Niin on. Minä olen sanonut, että minä en olisi päivääkään töissä, jos minä en tykkäisi työstä. Mä en ole minkään alan myyntimies. Mä en saisi myytyä kerrassaan mitään. Mä en raskisi ottaa hintaa varmaan. Mutta onneksi minä olen jo tarvinnut myydä. No sitten tämä viimeinen, että miltä se nyt tuntuu eläkkeelle mennä ja onko suunnitelmia nyt sitten eläkepäivien viettoon? Ihanalta tuntuu jäähä, mutta on myös haikeus, että ihan varmasti tullut niin kuin ikävä joitakin juttuja, mutta ainahan täällä voi tulla käymään. Kyllä. Niin tuota, mutta silloin kun Merja ja Reija jäi jo, niin mä ajattelin, että voi juhla, kun mulla pitää vielä olla niin monta vuotta täällä. Mutta ai. Niin silloin ajattelin silleen, vaikka tykkäsin silloinkin työstä, mutta kun mulla on, mä tykkään vapaa-ajalla niin käsityöstä hirveästi. Joo. Ja ajattelin, kun ikinä on aikaa. Ja liikkuu luonnossa. Retkeillä, kävellä poluilla, käydä laavuilla retkeilläkin. Tykkään hiihtää, tykkään pyöräillä. Joo. Niin niitä minä odotan, että minä pääsen ihan vapaasti tekemään ja marjamehtään kesällä ja kalalle just, Kainuuseen kuule. Heti ryntää huhtikuussa Kainuuseen pilikille kuule ja on suunnitelmat heti lähtee ja niitä minä odotan. No, entäs Arja? Mä ajattelin, että menen seurakuntakuoroon. Nyt en ole kerennyt kyllä käydä siinä, mutta seurakuntakuorossa ainakin rupean käymään ja Pyhänä kirkossa. Ja sitten meillä on ne kaksi pientä punatukkaista lapsenlasta ja nyt he ovat pieniä. Nyt pääset sitten niin. enempi muuhun. He eivät ole enää pieniä, jos mä jatkaisin. Mä jatkaisin, jos mulla olisi mitään eikä ketään, niin vielä olisin tehnyt varmaan vuoden. Joo. Mutta jos ei olisi mitään eikä ketään. Mutta mä tajuan, että he ovat pieniä vain nyt. Ja 5 vuoden päästä he eivät enää huuda minun perään. Niin, se on ihan... Tai se pienempi voi vielä 5 vuoden päästä. Niin, kyllä. Tota, kyllä, ja sitten mulla on vielä äiti. Joo. Hoiva ja huolenpito. Ja tämä on se piirre, joka toisaalta se on niinku kiehtovaa, mutta mä en pääse helpolla. Mutta haastatteluun pitää varovasti sanoa, että mä toivon, että mulla olisi aikaa kulkea sekä äitini että lastenlasteni kanssa. Joo. Se kuulostaa kyllä hyvälle. Kiva on tuo kuoro. Muistan, että joitain kertoja olet onnistunut pääsemäänkin mukaan laulamaan, mutta En ainakaan viimeisen puolentoista vuotta. Niin mä siitä usein ei voi olla molemmissa päässä, siis ulkoparvelle ja alkkari. Niin. Se on ihan. Onko vielä jotain, mitä haluaisitte sanoa? Minä voin muuten kanssa sitä harkita kuoroon Joroisissa. Onni Joroisissa on sellainen lauluryhmä. Niin. Mutta kun ei työssä ollessa en ole jaksanut, siis yksinkertaisesti en ole jaksanut lähteä iltaisin sinne kuoroon, mutta saattaa olla, että minäkin jossain vaiheessa laulan. Joskus aikoinaan on ollut Kainuussa kuorossa. Niin mitäs muuta myötähän sanottaisiin? Jos on jotain sellaista, mä kirjoitan tämän huomenna ja laitan sitten teille sähköpostin luettavaksi, että jos on tullut jotain asiavirheitä, niin korjatkaa tai haluatte lisätä johonkin. Joo. Kohtaan. Luulen, työ on antanut mulle paljon, en tiedä mitä mä oon voinut antaa ihmisille, mutta nämä, niin kuin monella muullakin, kohtaamiset ihmisten kanssa on ollut se työn semmoinen helmi. Ja näitä kohtaamisia mä toivoisin, että työn ulkopuolellakin olisi. Tai tämän jälkeen, kun en enää ole työsuhteessa, niin toivon, että vielä kohtaisin näitä ihmisiä. Sama juttu. Minä olen tykännyt myös ihmisistä ja mulla on ollut ihania asiakkaita. Tossakin vielä yksi päivä kuulee halas minua, että kun muistaa minut tuossa hautatoimesta. Ja että nytkö se jostakin kuuluu, että mie jään pois jo. Voi että kun sä noin nuorena. Niin, säkin jäät jo pois. Että on ollut tosi ihan.